Mene suunnitteluvälilehdelle ja klikkaa budjetointi. Avaa budjetti, johon haluat syöttää lukuja. Aktivoi syöttötila klikkaamalla syöttötilapainiketta ja paina sen jälkeen generoi. Valitse ajanjakso, jolle lukuja halutaan generoida. Valitse generointitavaksi kertoimella. Valitse generoitavat tilit. Voit myös valita kaikki tilit kerralla klikkaamalla Valitse kaikki. Jos käytössäsi on hopea- tai kultatason lisenssi, valittavinasi on muitakin dimensioita. Syötä kerroin. Lopuksi paina tallenna. Jos haluat generoida budjettilukuja joko rivikohtaisesti tai hierarkisesti alaspäin koko ryhmälle ja koko tilikaudeksi kerralla, etsi budjetista kohta, josta haluat aloittaa. Kaksoisklikkaa sen rivin kohdalta, johon haluat generoida luvut. Syötä haluamasi kerroin ja paina Enter. Valitse, jaetaanko luvut tasan kaikille kuukausille vai suhteessa vertailuarvoihin, jolloin luvut mukailevat kirjanpidon toteumaa. Nyt Statban on luonut automaattisesti uudet luvut kertoimen mukaan.